parannuksen tekemisestä mä voisin joitain ajatuksia. Meillä on tuossa ollut meidän rukouskokous on keskiviikkoisin ja siinä on nyt ollut Raamatun opetusta, ihan perusasioita käyty läpi yhden veljen johdatuksella, ja tämä on sieltä mihin iltaan mä tein silloin vähän alustusta, kun siitä pyydettiin, niin ensinnäkin mulla oli aina ollut niin kuin parannuksen tekemisestä, että se on kauhean negatiivinen asia, ja se sanakin vähän kalskahtaa mun korvaan, että se olisi kauhean niin kuin, miten voisi kuvailla, että niin kuin rangaistus tai tälläkin rangaistus, vaikka se oikeastihan se on mahdollisuus. Mäkin jos mä kuvailisin niin kuin parannuksen tekemistä, niin mä voisin ottaa sen, niin kuin mä otan niin kuin esimerkkinä auton. Että mekin nyt lähdettiin tuolla Pyhtäät Siltakylästä, tulee tänne päin. Ja no mä käyn Kotkassa töissä, niin mä olisin voinut, kun mä tuun siihen Siltakylään ja sinun moottorit. Mä voin lähteä oikealle tai vasemmalle. No mun pitää lähteä vasemmalle, että mä tuun tänne Porvooseen. Mä oltiin katsottu kellosta, että me lähdetään tähän aikaan, että me ehditään tänne sopivasti. Mutta jos mä olisin ajatuksissaan tai jotenkin muuten erehtynyt, mä olisin lähtenytkin oikealle. Eli lähtenyt kulkemaan niin kuin tietä väärään suuntaan. Silloinhan mä en tulisi tänne Porvooseen päin. Eli mä kulkisin niin kuin tietä väärään suuntaan. Ja sitten siinä jossain vaiheessa varmaan rupesi huomaamaan, että hetkin, että täällä rupeaa lukea jotain Heinolahti ja Kotka ja sitten Karula, missä Seppo ja Ilpo asuu. Että jos mä siinäkin vaiheessa vaan itsepintaisesti jatkasin eteenpäin, mä ajattelin, että ei, että kyllä se Porvoo tuolta tulee. Ja menisi vaan kauemmas. Ja sitten jossain vaiheessa mun pitää, tai sitten mä päädyn Venäjälle tai Haminaan, niin että täytyy tehdä niinku parannus, eli kääntymys. Kääntyä niinku ympäri, että mä pääsen niinku tänne. No siinähän tulee se, että mä pääsen kyllä tänne, mutta siinähän menee tietysti menee polttoaine, että menee aikaa. Sitten mä en enää välttämättä ehtisi tänne ajoissa. Ja siitä olisi tavallaan sellaisia ehkä seuraamuksia, sitten me ei oltaisi oltu tänne. Enkä mä välttämättä puhumassa tässä. Ja parannuksen tekemisestä äkkiseltään vielä, niin siinähän oli tässä, meillä oli silloin tuosta tuhlaajapojastahan oli minun kertomus, ja siihen nyt en sitten ajan säästämiseksi mene kauhean tarkasti, mutta sehän oli silleen, että nuorempi pojista halusi perinnön ja isä antoi, ja se kulutteli sen maailman iloissa, ja just niin kuin Ilpokin sanoi, että siellähän se rahat menee, ja Seppokin tuossa, että rahat loppu aina. Ja sitten tuli nälkä, ja sitten siellä tämä poika sitten teki parannuksen. Ja lähti niin kotiapäin ja ajatteli että hän menee palvelijaksi, mutta Isä armahti poikaansa ja asetti hänen ennalle, antoi siis niin kuin se sinettisormuksen, millä voi asioida isän asioita. Mutta se, mikä täällä oli jännä, mikä minuun monesti on puhutellut tässä tarinassa, löytyy sieltä jälkipuolelta, löytyy tämä vanhempi veli. Isähän järjesti hirveät juhlat ja oli hirveän iloinen, tai poika teki parannuksen, mutta tämä toinen veli heti sanoo sitten isälle, ei halunnut mennä mukaan juhliin, ei halunnut ottaa osaa siihen, että joku kääntyi teki parannuksen, vaan oli niin kuin, että tämä on tehnyt näitä ja näitä huonoja asioita ja kuluttanut kaikki rahat ja tehnyt sitä ja tätä ja Mutta sehän on aivan niin kuin väärä niin kuin asenne, että sehän ei meillä uskovilla saisi olla niin kuin ketään kohtaan, kuka tekee parannusta tai isommasta tai pienemmästä asiasta. Meillä pitäisi olla yhtä lailla samanlainen ilo kuin isällä tai taivaassa on juhlat, kun joku tulee uskoon tai sitten tekee parannuksen. Että se on niin kuin viime aikoina niin kuin minua puhutellut paljon. Et monesti mäkin olen kuullut sellaista joillakin, millä on niin kuin, en voi sanoa, määrätyllä lailla jonkin verran lakihenkisiä ajatuksia, niin siellä monesti ilmenee tämä tämmöinen, niin voisi sanoa, vähän niin kuin armottomuus.
että tavallaan teit tätä hallittua, teit tätä nyt näin ja näin monen kerran tai näin edespäin. Hmm. Mutta meidän pitäisi olla vaan tukemassa ja nostamassa, että tästä mennään. Hmm. Ja niin, jos jollain on samanlaisia kokemuksia, niin tästäkin selvitään. Mäkin olen selvinnyt. Hmm. Ja niin kuin Seppo ja Ilpokin toinen näistä asioista, niin veljet voi olla tuolla todistelee, niin monelle hyvä, että mä olen tästä noussut. Eikä se, että niinku kattokaa nyt, että näin on. Mm. Mutta joo, se siitä. Se siitä, mitä nousi mieleen. Ja. Niin, tuossa nousi mieleen, niin mä voisin pienen todistuksen jakaa Jumalan niinku rauhasta. Traumattuna lupaa meille, että niinku Jeesus antaa meille rauhan meidän niinku koettelemuksiin ja näin edespäin. Ja tässäkin oli tota, mitä Miika mainitsi, että oli sisar muuttanut taivaan kotiin. Sellattinen mainos pitää vielä sanoa liittyen tähän, että Ilpolla on sellattinen hyvä YouTube-kanava kuin Tohtori Ristintien. Sieltä löytyy hirveän paljon kaikkea videoita. Ja mä aikoinaan siellä silloin aikoinaan katoin, että Ilpo haastatteli yhtä pastoria ja hänellä oli ollut muistaakseni päässä syöpä. Ja tota, se leikattiin ja se oli sellattinen niin kuin tosi vaativa. Lääkäri sanoi, että se on vakava, niin kuin, että siitä ei välttämättä selviä. Mulle jäi niin hyvin, kun Ilpo siinä tota, hyvin tätä veti tätä haastattelua, niin mulle jäi tänne takaraivoon, että tämä pastori totesi, että sehän on vain win-win tilanne. Voitto tilanne. Että jos sä oot siinä leikkauksessa ja jos sä siitä selviät ja nouset, niin sehän on hyvä homma. Matkanteko jatkuu. Mutta kun sä uskot ja laitat luottamuksen Jeesukseen, niin jos siitä lähdetään, niin silloinhan me ollaan taivaassa. Että siinä ei ole huonoa paikkoa. Ja itse pääsin tämän niin kuin toteamaan tämän niin kuin rauhan, että mulla 2014 olin lääkärissä käymässä muuta vaivaa lääkärille esittämässä ja tämä sitten virolainen naislääkäri toteaa, että ei kuunnellut oikeastaan mitä mä siinä sanoin. Ja se sitten kysyi, että oletko sinä väsynyt? Sitten se rupesi kuuntelemaan kaikkea. Rupesi, että ihan kuin tota, sun sydämestä kuuluisi jotakin. Että hän laittaa sut tuonne sairaalalle Kotkaan sinne tota, tutkimuksiin. Mä ajattelin, että joo, just. No sitten mä menin sen tutkimuksiin ja sitten tutkii se lääkäri ja se ultraäänellä katsoo, että joo, on kyllä tää ihan pieni niin kuin sydämen sivuääni tuolta hiippaläpästä kuuluu. Ja tota, sitten hän näkee kans tässä, että sulla on tota, aorta laajentunut, niin mikä lähtee se sydämestä se pääputki. Ja että ei tässä mitään, että he haluavat seurata tilannetta, että ei normaali elämää vaan. Tää tulee sitten kutsu tota, jonkin ajan päästä. Ja no sitten meni pari vuotta ja mä olin just mennyt tota töihin ja sieltä tulee kutsuja. No sitten siellä se taas sama mies sitä katteli ja sanoi, että joo, nämä on tämmöisissä mitoissa. Ja se ei siinä sanonut sen kummempaa, että joo, että täällä ollaan sitten jotain yhteyksissä. Okay. Ja sitten tota, meni siitä pari päivää meni töissä ja sitten sieltä soittaa lääkäri. Että kaihan sulle on sanottu, että näitä niin kuin sitä, että tämmöisiä vaivoja, että näitä leikataan. Sitten mä ajattelin, ei mulle kukaan mitään sydänleikkauksista näistä. Sitten sanoin, että joo, että nyt se on semmoisissa mitoissa, että se pitäisi niin kuin operoida. Mä ajattelin, että no ei siinä sitten mitään. Sitten siinä meni aikaa ja sitten oli niitä tutkimuksia, piti tutkia sitä sun tätä. Ja se meni eteenpäin, no sitten meille tuli niin kuin piti valita, että lähdetäänkö me Kenian 2,5 viikoksi lähetystyöhön. Ja sitten mä ajattelin, että mulla on siinä yksi tutkimus, että tota, nykyään vakuutusjutut ja kaikki, että jos mulla tapahtuu siellä jotain, niin sen mun kotiuttaminen voi maksaa oman kotitalon verran. Tai saatikka sitten siellä, että siellähän mä olen huonommassa lääkintähuollossa kuin täällä. Ja tota, mä ajattelin, että, no, että mä kysyn niitä lääkäriä, että mä laitan Jeesusta, että mitä ne sanoo. Sitten mä kysyn niiltä ja näet, että ei missään nimessä, se on niin vaarallista. Ja se on sellaista, että no ei. Sitten mä olin itse vähän, että no ei sitten lähetä. No sitten vaimo oli kumminkin vielä vähän toiveikkaampi, että joo, että rukoillaan nyt sitten vielä.
No sit sitä rukoiltiin ja mä käyn sen ihmeen, mutta sitten vaan tuli jännä sellainen rauha, että joo, kyllä pitää mennä. No sit mentiin ja no mitään ei tietysti käynyt ja sitten oli vielä hyvä, että me tultiin takaisin sieltä ja sitten mä katson, että Helsingissä, että meillä on sairaalasta on tullut kirje, että onkohan tämä nyt sitten se leikkausaika. Sitten mä katson, että lisää tutkimuksia. Ja sitten mä katson, että milloin tämä on. Sitten mä katson, että mun piti mennä seuraavana aamuna töihin. Ja katson, että seuraavana aamuna 9:00 on tämä aika. Mä ajattelin, että no tähän sitten menee niin kuin sopivasti. Mä sitten hyppään, että muuten menee liian pitkäksi taas. Niin sitten tuli leikkaus. Ja se leikkauspäivä, mä ajattelin, että se on joku normaali perusoperaatio. No sit siellä piti mennä sinne edellisenä päivänä, että siellä käydään kaikkea, ne tutkii vielä jotain ja käydään läpi, ja olette varmasti ymmärtäneet, että tämä on näin ja ei vaarallista ja niin edespäin. No mä sit siellä olin ja mulla kumminkin koko aika oli tää jännä. Tää on, niin tässä ei muuta kuin tää on vaan tää win-win tilanne. Ei tässä sen kummempaa. Mm. Ja en mä siihen nyt sen enempää osannut niin kuin ajatella, mutta siinä vaiheessa sitten vähän, että hetkinen, että se lääkäri rupeaa kertoa, että sulla on kaksi isoa operaatio ja tää ei ole todellakaan mitään riskitöntä. Mm. Sitten mä ajattelin, no okei, joo. Ja sitten mä siihenkään niin kuin oikein osannut mitenkään hirveästi reagoida. Ja sen jälkeen oli sitten sanoa, että siinä oli koko ajan niin kuin sairaanhoitaja, juttu sillä piti käydä saman ja sitten piti käydä sen anestesialääkärin, mikä nukuttaa, pistää valot pois ja sitten lääkäri ja siellä ja täällä ja tuolla. Ja se sitten rupeaa, että hänen on pakko kysyä, että sä otat ihmeen rauhallisesti tämän jutun. En mä mielestäni mitenkään rauhallisesti jottelen. Hän on tehnyt tätä 26 vuotta, niin sä ihmeen rauhallisesti jotat. No sittenhän mä tietysti ettei enää voinut, sitten oli pakko kertoa, mistä se rauha tulee. Ja sai sille todistaa niin kuin hänelle. Ja hän oli itse asiassa ollut jonkun ystävän mukana jossain lähetysjutuissa tekemässä jotain avustusta, kun hän oli sairaanhoitaja, niin ollut jossakin jutuissa, ettei ollut aivan vieraita asioita. No sitten mä ajattelin, että mä lähdin siitä sitten hotellille ja sitten siihen yöksi. Ja muistan siinä sitten, että siinä ennen nukkumaan menoa, että pistin kädet tähän ja sitten mä ajattelin, että ei, että hän on sellainen, että ties, sun käsiin mä jätän tämän homman. Että mun elämä on, että jos se täällä jatkuu, niin mä yritän tehdä niin kuin sun valtakunnan hommia täällä sen, minkä mä pystyn. Mutta jos ei vaan täällä tarvita, niin ota mut kotiin ja pidä mun läheisistä huolta. Ja rupesin nukkumaan ja sitten seuraavana aamuna sinne ja sitten ne antoi jotain alustavia lääkkeitä ja sanoi, että sairaalapedille ja menin siihen ja sitten hoitaja kärräs ja sanoi, että joo, että ton seinän takana on leikkaussali, että tässä vähän aikaa, että valmistelee sitten salia. Sitten siinä oli toinen potilas siinä kanssa ja se jutteli yhden, mutta se oli itse asiassa tulossa sellainen nuori opiskelija tulossa seuraamaan sitä mun leikkausta. Ja siinä jutteli ja sitten mä ajattelin, että no ei, tässä on vielä hyvä aika rukoilla ja ihan levollinen olo ja sitten vieläkin sinne, että joo, ei sun käsimmätä mihin jätä. Sitten mä en mitään enää muuta muistakaan, että mä nukahin siihen. Sitten seuraava muistikuva on siinä, että siinä kertoo mieshoitaja, että joo, sitä huomenta, että leikkaus on suoritettu ja että ei mennyt ihan niin kuin kun Strömsössä, ei se nyt ihan näillä sanoilla sinne, mutta kun siinä oli vielä sellainen homma, että se sanoi se lääkäri, että sulla on kaksi niin kuin aikaa vievää operaatioa ja sitten mä halusin, että tänne säilytetään mun oma läppä, eli mun ei tarvitsisi käyttää sitten Marevaania. Että jos mä haluan vielä jossakin lähetystyökentillä olla, niin se on huomattavasti helpompaa. Ja se lääkäri totesi, että niin hän ymmärtää, että tämä on teille tärkeä asia ja että hän yrittää. No siinä kävi sille, että se ehti säästää ne läpät ja senkin jälkeen on vaan oltu Keniassa tekemässä, mutta siinä tuli jotain ongelmia ja verenvuotoja ja siinä oli kai vissiin sitten oltiin lähtö lähellä, että kumpi win-win tapaus tulee. Ja
Mutta siinäkin oli sitten silleen, että mullahan tuli valot poissa, mutta sitten se kesti vissiin 13-14 tuntia. Normaali kestää 5-6 tuntia. Mutta siinä sitten taas rinnalle tuli, että nyt pitää niinku taistella ja niinku oikein taistelulukouksella niinku lähtee. Ja sitten laittaa viestiä useammalle muille ihmisille, ketkä niinku sitä lukoivat. Mutta tämä tuli tästä niinku rauhasta, että se oli uskomaton niinku kokemus. Ja sitten myöhemmin mietin sitä, että et nukahinko mä oikeasti siihen, niinku siihen ootososaan. Enkä mä vaan muista. No sitten kävi vähän tässä jokin aika sitten, että multa leikattiin tyrää ja siinäkin nukutetaan. Sitten mä ajattelin, no nytpä mä katson, että muistanko mä niin kuin mitä siinä. Mä muistan ihan täysin, kun ne laittaa sen jutut ja kaikki ja sanoo, että hyvää yötä ja sitten toteaa, että huomenta. Siinä se on sitten nukkuvan potilaan nukuttanut. Mut. Eipä mulla oikeastaan varmaan sen mentä sen pisempää enää ottaa.